Joo, tästä siis jatketaan. Piirtäminen on minulle aina hyvin tärkeä. Siinä minä kyllä noudatan vanhojen mestareiden oppia. Mä valmistin 70-luvun taitteessa TV2 dokumenttielokuvan 36 000 päivää Oulussa, siis 100 vuoden sektorilla. Ja mä olin kerännyt suuren määrän valokuvia sitä filmiä varten. Jostakin syystä tämä valokuva jäi, se oli vaurioitunut, sitä ei kukaan huolinut ja se jäi minun arkistoihini. Ja se on pyörinyt siis neljännesvuosisadan aina mun silmissäni ja aina mä oon palannut siihen ja minä oon sanonut itselleni, että älä mene hukkaan, minä käytän vielä sinua. Teetin siitä laserversion. Leikkelin ja tein kollaasin. Toisin sanoen panin nämä henkilöt tiiviimpään ryhmään alkuperäiseen verrattuna. Näin. Sitten minä, uskokaa tai älkää, tuhoan tuon suurella vaivalla tehdyn piirroksen. Maalaan kuultavan Terra di Siena Naturellin akryyliväreillä yli koko teoksen. Kun se nyt kuivuu, se on valmis maalattavaksi joko akryyli- tai öljyvärein. Valitsin lopulliseksi materiaaliksi öljyvärin. Tässä öljyvärin kanssa mietitään rauhallisesti. Tehdään kestävän kehityksen jälkeä, niin kuin tavataan sanoa. Ingmar Bergman sanoi elokuvan ohjauksesta, että se on niin kuin pitäisi 1000 kirppua yhdessä lakanassa. Se on vähän samaa tämän maalaamisenkin kanssa. Sitten tulee se vaihe, kun alkaa epäröidä, pitäisikö vielä jatkaa vai lopettaa työskentely. Milloin maalaus on valmis? Täytyy olla tarkka tässä vaiheessa. Valokuvaa en ole koko maalaamisen aikana vilkaissut kertaakaan. Ja näin on, tulee vaihe, jolloin ei pysty enää jatkamaan. Tai tuntee sen, että joka vedolla työ rupeaa huononemaan. Tätä maalatessa Trondheimissa on ollut hiihdon maailmanmestaruuskisat. Minustakin tuntuu, niin kuin olisi tehnyt 50 kilometrin hiihdon.